Okei, morjesta kaikille. Mikko täällä taas ja olisi uuden pizzavideon aika. Nyt mä teen sen tällaisena POV-kokkailuna ennemmin kuin livenä, koska niin kuin jengi on huomannut, tää live-homma ei ole aina ihan skulannut toivomusten mukaan. Mutta kerrotaan vähän tästä taikinasta ensin. Eli tää on Caputon Nuvola Superista tehty vikapohjainen taikina, joka tarkoittaa sitä, että tämä oli ensin noin 18 tuntia huoneenlämmössä, vaikka vikaa ei normaalisti huoneenlämmössä kuulemma kasvateta, niin nyt mä kumminkin kutsun tätä vikaksi. Mastervika-appillä tehty vika, johon sitten on lisätty myöhemmin Caputon pizzeriajauhoja, eli se sininen paketti, 50% vika, ja 65% on hydration, eli veden suhde jauhoihin. Ja nyt tämä on viime yön ollut ulkona, eli aika viileessä. Ja niin kuin näkyy, tässä näkyy jo tällaista pientä ylikohoamista. Tämä on nyt ollut ehkä 2-3 tuntia huoneenlämmössä. Ja Uuni Pro on ulkona. Kävin äsken kattoo 450 astetta, eli lämpöä riittää. Ja nyt tehdään tästä yksi tämmönen duja-pizza. Tää dujahan on, en tiedä edelleenkään miten se laustaan, mutta mä kutsun sitä dujaksi. Se on tuollaista italialaista salami-hässäkkää. Salamista tehtyä, ilmeisesti fermentoitua tuollaista niin kuin levitettä, mitä Italiassa käytetään ihan leivän päälle ja näin. Mut joo, nyt ensimmäinen haaste tässä on saada tää taikina pois täältä, koska tää on erittäin pehmeätä ja ylikäynyttä. Tää on vahva taikinapohja, eli tässä musta tuntuu, että me pystytään kyllä käsittelemään tätä ilman sen suurempia ongelmia, vaikka tää onkin vähän tällaista. Mutta tää on aina vähän haaste saada nää ehjänä täältä pois. Noita kauheita ilmakupleja me ei haluta tohon. Tässä kohtaa tää tuoksuukin vähän tällaiselle, tiedätkö, vappusimalle. En tiedä, onko se hyvä merkki, mutta me otetaan siitä nyt selvää. Ja sit kannattaa aina pistää nämä jäljellä olevat taikinapallot sillä lailla, että ne ei ole ilman kanssa tekemisessä kauheasti. Muuten niistä tulee sellaisia koppuroisia kovia. Jes, tässä on hei meidän taikinan alku ja nyt vaan reippaasti tätä semolajauhoa eli durun vehnäjauhoa. Vähän tuollaista karkeampi rakeista tämä jauho, helpompi käsitellä. Itse asiassa nyt täytyy antaa shoutoutti Emeli Haverinen, meidänkin Pizza Love Finland -ryhmässä hyvinkin aktiivi. Hänellä on tämmöinen paistopintaa syvemmältä blogi, käykää tsekkaa. Oikeasti siellä, tässä on niin kuin yksi näistä tyypeistä, kuka tietää pizzan teosta toisin kuin itse. Itse vaan testailen kaikkea ja opettelen sitä mukaan kuin teen. Mutta Emeli kyllä tietää mistä puhuu. Ja paistopintaa syvemmältä. Ja käykää totta kai myös Pizza Love Finland -ryhmässä tsekkailee meidän meininkiä. Siellä on aikamoisen tietävää jengiä. Ja sitten tällaisia eksperimenttikokkeja niin kuin minä. Ja meitä on kohta jo, onko 800 ja 1000 pizzajoloa on tavoitteena. Ja sitten kun me saadaan 1000 sinne täyteen, niin mä kyllä lupaan pistää jonkun jauhopaketin tuolta mun verkkokaupasta jakoon. Ja sitten kun aletaan puhua 10 000, niin eiköhän me pistetä yksi uunikin jakoon. Että ihan vaan heads upia. Anyway, kertokaa siis kavereillekin. Nyt tomaattikastike on tehty San Marzano -tomaateista. Jos katsoitte ton eilisen videon, minkä mä tein, niin siinä on ihan samat aineet nyt käytössä, paitsi eilen tehtiin vaan toi margarita. Mut tästä on tulossa hyvä vauhtia mun lempparipizza tästä dujasta. Tää on
Tämä on kovaa kamaa. Harmi, että sitä ei saa oikein normaali kaupoista. Parissa verkkokaupassa olen nähnyt myytävän. Mä yritän itsekin saada sitä omaa verkkokauppaan myyntiin. Purkkiversio, tämä on sitä tuoretta, mitä mä oon ostanut suoraan Italiasta. Mutta joo, erinomaista kamaa. Tässä. Mä pistän sitä nyt ihan reippaasti. Niin kuin yleensähän vaikka Diabola-pizza, kun te menette tuonne hyvin pizzerioihin, niin te saatte aika niukasti tätä. Se johtuu varmaan siitä hinnasta. Tää ei ole mitenkään hirveän halpaa. En tiedä mikä funktio mulla tällä. Joku idea tuossa oli. Sitten ihan perus, olisiko Lidlin mozzarellaa. Ei paha. Mä oon tekemässä tänne kanavalle itse tehdyn mozzarella-video myös ensi kuussa. Tulee, eli pistäkää kanava seurantaa, jos semmonen kiinnostaa. Ja tänäänhän mä julkaisin myös munkkivideon. Vielä on aikaa tehdä donitseja tai munkkeja ennen vappua tai ainakin vappupäivää, eikö se ole huomenna. Sitten pistään tätä semolaa tähän reitetylle pizzalapiolle sen verran, että tää liukuu kivasti eikä tarraa kiinni. Oho, tää onkin vähän tällaista elastista nyt tää taikina. Mutta ei hajoa onneksi, koska tää nimenomaan on hyvinkin kestävää. Nyt vaan tarkastetaan, että se liikkuu tässä lapiolla. Niin kuin näkyy, niin tää on vähän haasteellinen nyt, että tää taikina ehkä käsitellä, mutta me mennään tonne uunille ja toivotaan, että kaikki menee hyvin, vaikka tää on vähän ylikäynyt setti. Kyllä me tästä selvitään. Eli nähdään tuossa uunilla ihan pian. No niin, ja niin kuin sanoin, niin 450 huitelee lämpötila. Ja nyt pitäisi jotenkin saada tää pizza tonne ehjänä. Se on vähän tarrautunut nyt, kiittoho. No niin, jees, ollaan backerissä. Eli se eka pizza ei valitettavasti selvinnyt tosta ensimmäisestä roundista. Eli mä kävin tekemään nyt toisen sitten tässä ja se menee nyt uuniin. Tää liukuu paremmin tässä. Sinne menikin nätisti. Eli lämmöt on samat. En tiedä ehtikö vähän tossa jäähtyä, mutta ainakin lähelle. Ja ei pitäis kauaa mennä, niin aletaan kääntelemään. Joo, ehkä huomaa, että lämmöt pikkasen aleni tossa matkan varrella, koska menee selkeästi kauemmin, että pääsee kääntelemään. Mut joo, nyt mä käytin vähän enemmän tätä durunvehnäjauhoa, kun mä laitoin tuohon lapiolle. Se auttaa aina. Aina, ja nythän sitä näyttää olevankin vähän tuolla sisälläkin, mutta ei se haittaa. Ei sitä liikaa. Nyt alkaa paistua kivasti. Reunatkin ja... Mut kyllä se voi sanoa, että tää oli vähän ylivalottunut. Niin kuin joku sanoi, niin tää taikina. Pohja on valmis ja sitten vielä tuolta päältä. Ja reunoista viimeistellään. Jees, se on siinä. Mennään sisälle ja maistetaan. Eli pizza taas ritilän päälle.
jotta ne höyryt pääsee tuolta alhaalta pakenee tuolta kautta. Muuten ne tulee tuohon pohjaan takas ja pohjasta voi tulla vetinen. Ja nyt hei, joku kysyi eilisessä livessä pari kysymystä, mutta mä en ehtinyt niihin vastaan, niin ensinnäkin oli semmoinen kysymys, että kuinka paljon uuni vie kaasua. Tää Uuni Pro, kun mä oon käyttänyt sitä tapahtumissa, pop-up-tyyppisissä tapahtumissa ja myynyt pizzaa, niin siinä on riittänyt tommonen, onko se 10 kilon komposiittipullo, noin 6 tuntia, ja sitä on puolet mennyt. Eli pari päivää vetää tollasella noin 25€. Aika kivasti. Nyt innolla odotan, mitä Uuni Kodak 16 tulee viemään. Mutta arvioisin, että aika samaa luokkaa varmaan. Ja joo, tästähän tuli nyt vähän tämmönen kiinteämpi kuin eilen tästä pizzasta. Mut. Ihan kelpo pohja. Hyvä crunchi. Ja hei, nyt itse asiassa laitais. Mulla on tässä 2 kotitekoista chiliöljyä. Tulee resepti myöhemmin. Tehdään chiliöljyä yhdessä. Mut tää mun mielestä sopii tähän aika kivasti ton Dujan kanssa. Noin. No niin, otetaan pikku maistiainen. Pohja näyttää hyvältä. Tää tuoksuu todella hyvältä. Oh yes. Mä en kutsuisi tätä ihan napolilaiseksi pizzaksi, mutta sen takia mä oon tullut tällaisella, tai tuskin se mun keksimään, mutta vaikka mä itse haluan uskoa, niin eli mä haluan kutsua tätä tämmöisellä craft pizza nimellä, koska tää on nimenomaan käsityöläispizzaa. Jokainen pizza on vähän erilainen. Hyvä on. Eli näihin kuviin, näihin pizzatunnelmiin. Ei muuta kuin seuraavaa jaksoa. Ja muistakaa Pizza Life Finland. Hyvä mesta oppia pizzan teosta ja paistopintaa syvemmältä. By Emily Haverinen. Seuraava video.